Mä olen Kari Salin, Piialan peliveikkojen puheenjohtaja ja Akaan jalkapalloilun tuki Oy:n toimitusjohtaja. Eli olemme Akaan Viialan kylässä, Piialan pallokentän tekonurmella. Tämä pallokenttä on tämmöinen vanha historiallinen urheilupyhättö, yli 50 vuotta vanha, joka oli suomeksi sanottuna surkeassa kunnossa tässä vielä muutama vuosi sitten. Piialan peliveikkoja ja Toijalan pallo 49 johtomiehet lähtivät puuhaamaan sitten tänne Akaaseen tekonurmikenttiä. Ja sellaiset saatiin aikaankin. Ja siinä oli sitten Pirkan Helmellä, joka toimii tämän Leader-rahoituksen välittäjänä täällä Etelä-Pirkanmaalla, ratkaiseva rooli. He olivat ensimmäisiä, jotka uskoivat tähän ideaan ja myönsivät tähän sitten meille investointitukea 80 000 €. Ja sen jälkeen meidän neuvottelut muiden rahoittajien kanssa lähtivät huomattavasti helpommin sitten liikenteeseen. Mutta se mikä tässä nyt on kaikista merkittävintä on se, että niin tässä nyt ollaan pari vuoden sisällä, niin me ollaan kasvatettu seuran jäsenten ja pelaajien lukumäärää lähes 100%. Eli tämä tekonurmikenttä on ollut todella merkittävässä asemassa. Niin pallankin tätä nuorta väkeä on tullut runsaasti lisää ja sehän tietää hyvää sitten jatkoa ajatellen.